Sauli, eikö nyt sinunkin mielestä olisi korkea aika vielä, vaikka ennen presidentinvaaleja, ottaa kriittisen tarkastelun kohteeksi nämä presidentin valtaoikeudet? Ei tässä enää taida oikein ehtiä. No, mikä Sivoni sulla nyt on mielessä? No, jos nyt, siis vastoin minun olettamusta, Elisabeth Rehnistä tulee tähän maahan presidentti, niin olisihan se hirveän tärkeää riisua siltä kaikki turha valta pois. Herri Dalla, minkä helvetin takia? No, mutta sehän on itse kehunut, että hän lähtee ulkomaille Suomen myyntitykiksi. Eikö silloin olisi tärkeää järjestää häneltä kaikki kotimaiset ongelmat pois? Entäs jos Marasta tuleekin presidentti? Paras? No siinä tapauksessa presidentille pitää palauttaa oikeus hajottaa eduskunta. Sehän on vaan kansanvaltainen, mistä yksimielinen vaatimus. Tänä Maija Lehmusvirta. Presidenttiehdokkaat Martti Ahtisaari ja Elisabeth Rehn ovat tänään ottaneet kantaa talousrikollisuuteen. Molemmat ehdokkaat kannattavat lakien tiukentamista ja syytekynnyksen madaltamista. Minä hyvin muistan tuomari Niinistö, milloin minä ensi kertaa teistä kuulin. Jaa, koska se oli? No se oli sen Salorajupakan yhteydessä, ettekö te Salosta ole kotosi? Joo, siellä mä vieläkin asun. No niin, tämä Saloran direktööri Jouko Nordel, kun hän niin kehuu, että miten varatuomari Sauli Niinistö lakitoimisto oli puolustanut sitä Salorajupakkaa ja kuulemma hyvin puolustanut. Siitä alkaa olla jo aika lailla aikaa. Joo, mutta sitä mä kyllä ihmettelen, että minkä takia tuomari ei jaksanut sitä kauppaneuvoksen asiaa loppuun asti puolustaa. Tuli vähän luottamuspulaa, kun vakuutin kauppaneuvokselle, että aina lopulta oikeus voittaa. Jaa, vai niin? No, mä oon kyllä Riitta Suomisen antanut kampajalla itselleni kertoo, että teistä olisi tulossa kokoomuksen uusi puheenjohtaja. No siihen on ainakin 1,5 vuotta vielä aikaa. Jaa, no sanokaas nyt tuomari, että milläs tavalla me saatais nuo kokoomuksen vanhat äijät ton Elisabeth Rehnin taakse? Kun tuntuu, että niillä on yhtä vaikeaa kuin mullekin, niin äänestää naista. Mä oon niille sanonut, että jollette muuten kehtaa naista äänestää, niin soveltakaa edes sitä vanhaa asianajaja-ohjetta, kun asiakkaalle laskua kirjoitetaan. Ja no minkäs monen se on sitten? Että parempi hävetä hetki kuin katua 6 vuotta. Ai niin. Ja kuule Sauli, kun sinä on perustuslakivaliokunnan puheenjohtaja, saat ajaa läpi sellaisen uudistuksen, että Suomeen tehtäisiin talousasiainneuvosto, jolle siirretään presidentiltä, eduskunnalta, hallitukselta ja Suomen Pankilta. Sano vaan suoraan, että kansalta. Niin mä just sanoin, tarpeellinen määrä valtaa. Mutta sulla on jo valtaa tässä yhteiskunnassa. Monien mielestä ihan liiankin kanssa. No, kukaan ei voi väittää, että minä olisin turhamainen. Mutta kun mies tulee tähän ikään kuin, sitä kaipaa ikään kuin semmoista tunnustusta. Vaikka vaan ihan vähäsen, mutta kuitenkin tunnustusta ihminen kaipaa. Siitä talousneuvostosta tulisi kyllä eräänlainen ylähuone Suomen parlamenttiin. Just Lordi Paukku. Jaa. Hei kuule, mitäs teillä Afrikassa olisi tehty, jos teillä olisi ollut 2 yhtä vahvaa presidenttiehdokasta? Toinen ammuttaa tai panna vankila. Tiedätkö muuten, että Etiopian diktaattori ampui pöydän yli kilpailijanssi? Minkä niminen mies? Mengistu. Ja sitten ennen Mengistu oli tapannut Haile Selassie. Onks Hailasen Lasse kuollut? Oi Lasse parkaa. Tyyne, mulla olisi vähän kahdenkeskeistä asiaa. Jaha. Tyyne, voisitko sinä harkita nyt kun sun oma ehdokkaas on pudonnut jatkosta, niin voisit sä harkita tuloa meidän Maran taakse? No, mahtaako tämmöisen tavallisen ihmisen äänestä nyt olla mitään ratkaisua siihen? Tilanne on nyt niin täpärä, että yksikin ääni saattaa ratkaista. Voit sä hyväksyä hallituksen eläkepolitiikan? Niillähän on valmiina suunnitelmat eläkkeiden leikkaamiseksi. Niitä nyt ei ainakaan saa pudottaa. Ilaskivikin on lupas. Niin. Jos mä nyt sitten tulen maisterin ehdokkaan taakse. Vaikka mä kyllä mikään sosialisti ole. Tyyne, kyllä minä tiesin, että isänmaa voi tällaisena härän hetkenä turvata sinun. Teissä vanhemmassa ikäpolvessa on just semmoista vastuuntuntoa, mitä nyt tarvitaan. Tähän, että saa äänestää jo. Oi, pardon. No kuule, Joo.
jos mä nyt toimin siellä perustuslakivaliokunnassa sun ohjeettes mukaan, niin mitä hyötyä siitä on meille kokoomuksessa henkilökohtaisesti? Saat toivoa. Toivoo. Niin, toivon nyt pirun nopeasti jotain, mutta ihan kohtuullista vaan, että mitään mahdottomia pyytele. Ihan pientä vaan. Turku, Salo, Helsinki, Kotka, Pietari, moottoritie olisi kyllä paikallaan. Ja kaiken lisäksi niin, että rakentaminen aloitetaan Salosta molempiin suuntiin. Joo. Pitäisikö se olla kolmikaistainen? Riittääkö se? Riittää. Niin kato, mä lupasin sille teidän toiselle tuomarille, sille Kymilaakson hakamiehelle rantaradan Turusta Pietariin, että kyllä ne moottorit ja siihen viereen mahtuu vielä. Merkittävä voitto demokratialle. Yksi sielu taas pelastettu kansanvallalle. Mitäs mäyrän työtä se tuolla taas on tehnyt? Enpäs kerro. Mutta sen mä voin sanoa, että teillä on nyt -1. Ai kun Haile Selassien muisto elää vielä Etiopiassa ja koko maailmassa. Joo, se oli sitten hieno mies uutiskatsauksissakin. Juudean leijonaksi sitä täällä tituleerattiin. Tiedätkö muuten, että nämä Afrikan värit tulee Etiopian lipusta? Minulla olisi Tyynelle vähän asiaa. Jaha, kahdenkeskistä. Hör niin, Tyyne. Onko minun pikku suojeluskunta nenäni haistamassa oikein, että Tyyne on lipsumassa punikkien kannattajaksi? Minkä takia se tollo tuli tuonne niin naama leveässä virneessä? Ei, kauppaneuvos on käsittänyt nyt väärin. En minä ole vielä kantaani tässä ilmoittanut toiselle kierrokselle. Onko Tyyne unohtanut Hornetit, onko Tyyne unohtanut Lotat ja ennen kaikkea, mikä on tärkeää, onko Tyyne unohtanut, missä on töissä? Ei, kun mä yritin olla vaan maisterille mieliksi, että hän pahoittais mieltään. Kyllä mä oman mieleni mukaan äänestän niin, että talolle varmaan parhaaksi. No, ei sitä tuolla lailla säikytellä vanhaa miestä. Voi teittiä kauppaneuvos. Uskomatonta, että vartitunnin sisällä sä olet tasa kahta eri mieltä asiasta. Kyllä mä oon nykyaikainen. Eikö sä oo kuullut semmoista kuin liikkuva äänestäjä? Kuva äänestä. Liikkuva äänestäjä. Jussi, tässä firmassa on nuo tasa-arvoasiat hoidettu. Hyvinhän Jussi ne on hoitanut. Pani firmansa hankalimman akan tasa-arvovaltuutetuksi niin, että se ei haittaa työntekoa. Joo, ja viime viikolla se tulikin valittamaan, että talouspäällikkö on niin lähetele häntä. Joo. No mitä sä siihen sanoit? No mä sanoin silleen, että kuule tämä on niin iso firma, että minun on pakko delegoida jotkut asiat keskijohdolle. Nyt mä tiedän, kuka on Suomen mahtavin mies. No kaikkihan sen nyt tietää. Kauppaneuvos Paukku tietty. No ei. Se on Arvo Keski. Mr. Average. Herra Galoppi. Kyllä sillä on monta nimiä. Arvo Keski. Jaa, sä tarkoitat keskiarvoa. Näin on, keskiarvo. Kato, kun Suomessa kaikki menee keskiarvon mukaan. Niin, Gallup laskee keskiarvo ja sitten tehdä keskikokoisia vaatteita. No se on muuten kyllä ihan totta. Ruoka tehdä keskiarvon maun mukaan. Juu, sekin on totta. Aina mun pitää lisätä suolaa ja kermaa ja voita. Niin. Ja Finnairin tuolit ja muutenkin tuolit, ne ovat sellaisia Gallup-tuoleja. Joo. Niihin edes mahtuu normaali kokoinen Ei ihminen. mahdu, ei kuule. Ja aatteles minkähän keskiarvon mukaan se on tää Mäntyniemi tehty, kun sinne ei tunnu sopivan minkään sortin ihminen sekkaan. Näin on. Ja mielipiteet. Suomessa kun sanot niin, että toisaalta ja toisaalta, niin kuulostaa viisalta. Juu, kuulostaa ihan Helsingin Sanomien pääkirjoitukselta. Ei tää ole mikään hyvä veli Suomi. Tää on Gallup Suomi toisaalta. No juu, keskimäärin mä oon samaa mieltä sun kanssa toisaalta. Niin on. No mistäs, Jussi, sä meinaat seuraavan mielipidetiedustelun tilata? Hei, eiks Oulan Steeding olisi siihen kaikkein paras? Niin kun ne niin saakelin kalliita nämä kullipit. Mutta mullahan firmassa nämä markkinatutkimusosasto. Pojat voi siellä tehdä presidenttikullupit. Nehän mittaa ihmisten makkaramakua. Joo, Salossakin lähikaupassa tuli sellainen parimetrinen Gallup-kyselijä ja pani kynä ja paperia nenä eteen ja otti niskasta kiinni ja sanoi, että nyt vastaat, että onko paukun lenkki A hyvää, B erittäin hyvää vai C erinomaista. Joo, ja vastaukset tuppas olemaan erinomaisen puolella. Että... Kasku, et oikein Ruottimaalta saakka tilaa niitä Gallupia. No kuule, kyllä tämä minun menetelmäni tällä Suomen maassa kuule antaa kuule aivan oikean vastauksen, ettei siinä mitään ole. Mitä se oli? Hei muuten, mutta pitäisikö Suomen liittyä NATOon?
Ja kauppaneuvos sanoo, että toisaalta meidän pitäisi liittyä NATOon ja toisaalta meidän ei pitäisi mennä Euroopan unioniin. No onpas selvä puhetta. No toisaalta mä oon sitä mieltä, että meepäs nyt viemään niille herroille ne drinkit. Toisaalta voisin mennäkin. Sä olet ihan oikeassa siinä, Mutta toisaalta en minä mitään pahaa näe näissä gallupeissa. Ja toisaalta niitä ei oikeastaan voi kieltää. Ja toisaalta sananvapauskin asettaa omat vaatimukset. Ja toisaalta kaikkea ei voi puhua mitä tietää. Ja toisaalta olisi helvetin hyvä, kun pitäisitte hetken turpanne kiinni. Tyst! Minä puhun nyt Dagens Nyheterin kanssa. Toisaalta täällä muutkin osaa ruottia kuin sinä. Hör du, lilla du. Det kan ju inte vara sant. Nej, jag måste dementera det. Hei, aivan uskomaton juttu kiertää Tukholmassa, että Derjaabin olisi mukaan jättänyt Venäjältä nootin Suomelle näistä hävittäjäkonekaupoista. Kuka semmoista juttua levittää keskellä presidentinvaaleja? Hei, det måste vara någon slags provokation. Voiko minä olla apuna tässä vaalissa? Sinä nokikeppi pysy kaukana tästä kampanjasta. Te somalit olette saanut aivan riittävästi harmia. Nyska riittää. Pyst, mä passit. Joo. No tjena. Ettei vaan olisi syltytehtaan juonia tämäkin juttu. Niin. Paukku on kamala rassisti. Vertas muuhun. Johonkin somaliin. Somalitan on Afrikassa savolaisia. No onneksi sä et oo mikään rasisti. Huomasit sä muuten kuule, kuinka hienostunut ja kulttiveerattu ihminen toi kansanedustaja Niinistö on. Hän sanoi muuten, että me voidaan 6 vuoden päästä ruveta hankkimaan Ilkka Suomisesta presidenttiä. Ai jaa. Mikä ikinä Suominen on silloin? Se on aika nuori mies, 60. Kun hän menee nyt kasvamaan sinne alkoon niitä promilleja, niin hän sitten 6 vuoden päästä hänestä sitten on tullut niitä prosentteja sitten. Ja vanha presidentti erokkaat menevät norsujen hautasmaalle. Suomen Pankki. Niin, ja kuvittele, ennen se Suomen Pankki, niin se oli presidenttiehdokkaiden taimitarha. Kyllä me Sauli kanssa venäämme tällä vaalinuotalla sellaisen äänisaalin, että eno putoo veneestä. On pakko tunnustaa, että jos ei tämä sylttytehdas saa tulosta aikaan, niin ei sitten mikään. Eki! Terve! No mitäs Brysseliin? Älä valita, siellähän on parhaat osteriviikot menossa. Se on liikanen. Täh? Kuka sanoo? Että komissiossa ja yleisesti puhutaan. Kuule, hei, tämähän on nyt vakava paikka. Eki, sun pitää heti ja määrätietoisesti leikata semmoiselta huhulta siivet. Jos maailmalle leviää tieto, että Venäjä puuttuu meidän sisäisiin asioihin ja presidenttipeliin, niin kuule, sehän ei tiedä yhtään hyvää meidän EU-neuvotteluille. Hei, mistä ihmiset saa päänsä tämmöisiä asioita? Kuule, Eki, tässä on Sauli Niinistö, terve. Kyllä tämä on demareitten sylttytehtaan juonia. Älä usko. Tarkoitus on Nootilla karkottaa Lillanilta äänestäjiä. Eki, hei, minä on nimenomaan vaalitoimistoon sanonut, että se, joka pistää liikkeelle ensimmäisen provokaation, se saa itse lähteä. Kuule, kyllä se on soitellut erilaisia lehtiä täällä tolla. Minähän vaan vetosin niihin, että ne eivät julkaise kaiken näköisiä uutisia. Ja sehän uutinen ennätti Brysseliin ennen kuin iltakoneen. Nyt se suututit Ekinkin. No niin. Mitä minä semmosille huhuille voin? No mitä soittelet eri lehtiä? Soittele siellä koko ajan. Hesari tiesi tämän asian 3 viikkoa sitten, Uimonen sanoi, mutta ne ei julkaise ihan mitä tahansa. Se on ihan sen verran tätä lehtiä moronia. Siinä on teille nyt mediavaalit sitten.